Dumko. Kill the real Dumko. Dumko. Do something. Nyt takaa muuttumaan tää homma tragikoomiseksi. Pitääkö kutsua palokunta-apua? Nyt sä vois nussia suuta tossa helpless. Muistakaa, että ottaa limpparin ja vettä siellä. Muutenkin jotain systeemiä. Voi vittu saatana. No, siinä ollaan sitten saa. Otetaan tuoli vesi. Hyvä K-man! Jukko. Mulla kertaa noin mulla ei. No niin aika noloa, jos kysyään metroa sellaista samalla tavalla. Jos oli sellaisessa metro, niin en sitten mennyt. Yritetään näin. No niin. Vitu. Mitä on tää taas noin numero tähän mennessä? Du bist ein sehr Dumko. Mä en tunne tuolla miestä. Kuka hän on? Kukahan on ja mistä tänne saapuu? Ne ei saanut juo kaljaa. Taas pääs loppumaan tietysti. Tää mun pyydä. Voi vittu saata. Force. Onks noin pahasti juista? No vittu, voit sä yrittää tähän tätä tulla säätämään. En mä halukkaan saada Dumko. Älä nyt mene sieltä. Onko tää levempää kohtaa missä? Leveleekö tänne täällä tonne päin? Kyllä se täältä pääsee. Ei sitä saa olla se on siinä. Saat lykästä. Ei kun siis mun on nää paaskallisista. Tuolla. Vähän silloin. Kyllä se voi hivuttaa se niin vähän niin kuin edestakas. Heruttaa. Kaksi Dumko. Ei vittu, tää on oikeesti, tää on niinku... Tää on paha. Nee. Mitä paskasta tää tuoli? Se tää tuoli Ei paska. oo kuusi joka avaa. Sisään. Sulla on siinä.